tänä kertaa, mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa Rovaniemelle, Koneellikin Korten Niemelle. Tehdään tosiaan tällainen vuoristoretki tuonne Ruotsin Riksgränsenille. Me ollaan vähän reilu viikko siellä ja meilläkään on kaksi asiakasryhmää. Tehdään Stella Polaris Adventureksen kanssa. Käykää katsoa www.stellapolaris.fi. Ensi vuoden eli 2024 vuoden retket on laitettu sinne jo myyntiin. Ilmoittautumisia vastaan sieltä. Kaikki ei tunne keskenään toisiaan, niin sinne voi kukaan vaan osallistua sitten yksinään tai kaverin kanssa. Tavaraa aika hyvin kyyissä. Asiakkaille reput ja sitten meidän henkilökohtaiset kamat. Ja teillä on yksi varakelekka. Ja niin, kärryssä on yksi varakelekka ja peräkärryssä. Peräkontissa on toinen varakelekka. Joo, peräkontissa on kokonainen alusta. Vähän vararengasta ja mitä kaikkea tuolla on. Ja iskaria ja Aika hyvin on meillä varaosia mukana, jos jotakin sattuu, niin pärjätään sitten. Hyvää huomenta. Huomenta. Joko oot valmis Riksgränssi, niin en tiedä, onko hän ikinä valmis. Jos haluaa sitä karttaa käyttää, niin tuonne puhelin ja tuossa on USP-pistä. Joo. Niin BRPK. BRPK pitää joo olla niin kuin puhelimessa. Joo. Kyllä. Tässä on vanha kaupunki siirretty kaivoksen tieltä pois, tehty sinne uusia kerrostaloja tuossa Mäenpäällä kanssa omaa kotitaloalue. Pilvet on vähän matalalla. Lapiskaan saavutaan ja täältä saa polttoainetta. Tähän voisi tulla kelkalla kans, mutta niin kuin näette, niin ei tätä lunta ole ihan kauheasti. No niin, ollaan saavuttu tänne Björkliideniin, niin kuin näette kuvasta. Näkyvyys noin 50 metriä. Ja ehkä 100. No 100 metriä. Otettiin kelkat kärryt alas tuohon riviin ja tuolla sitten Shredderi ja Summitti ja Bundokkeri oppaitten kelkat. Ja huomenna lähdetään kattoo, jos olisi pikkusen parempi keli kuin nyt tällä hetkellä. Tästä voi jatkaa sen verran, että meillä on briefingi tänään, eli käydään vähän näitä vuoristoasioita läpi. Sitten kun se briefingi on käynyt, niin päivä on pulukassa tänään ja huomenna jatketaan sitten. Kyllä, aamupala kautta sitten moottorikelkkailla. Löydetään internetistä ja sitten säilyy näillä pattereilla käy niin kuin lähetystehossa, niin varmaan viikkokausia. Mitä tää et normaalisti tätä tee, mutta nyt laitat vaimolle, että pitää laittaa, että pistä paremmin. Hyvää huomenta. Lähdetään kelekkailemaan. Ensimmäinen ajopäivä. Näkyvyys on vähän parempi entä eilen saapuessa, mutta vähän aurinkokin yrittää tuolta pilkistää. Päivä aloitetaan Red Bullilla ja kävellään tohon kelkoille ja katsellaan kamat kuntoon. Sitten meillä on lumivyöri harjoitus. Tää niin kuka pitkälle päästään niin kuin loppuu näkyvyys. Tuonne olisi tarkoitus mennä. Näyttää pilviseltä heti tuossa nousun jälkeen. Toivotaan, että siellä sen verran näkyvyyttä olisi, että saadaan se lumivyöryharjoittelu tehtyä siitä hyvin pois. Ja päästään vähän siirtymäänkin sitten paremmille ajopaikoille. Kurtaan poweria. Me ollaan nyt täällä Oleksin kanssa
hautaamassa ruumista. Eli tuota reppua, mikä tuossa näkyy, ei hauta ketään tänne. Ja tuolla takana Marko antaa opastusta porukalle ja kertoo, mikä harjoituksen ideana on. Eli hauataan tuo reppu, kuvitellaan, että tähän takana oleva rinteeseen on tullut lumivyöry ja sinne on joutunut sitten yksi kelekkailija tai hiihtäjä tai laskettelija. Ihminen, jolla on piippari. Tämä verran on pehmyttä lunta. Tämä lopion verran on tässä pehmyttä. Tuleeko sieltä pehmyttä lisää? Ei, on siellä vähän. Siellä tulee jo maa vastaan. Eikä tuu. Ei tukka. Ota sontia mittaa paljon tässä lunta. Miepä mittaa. Mä veikkaan, että lunta on 150 cm. On tässä enemmän. Paljon on? Ei mennä vielä. Menne. Menne vieläkin. No, meillä on 2 metriä 40 senttiä se proppi pitkä. Niin. Joo, 2,40 on tämän mitta. Joo. Laitetaan tää alle ja lähdetään näyttää heille, miten toimii. Jos on syvällä se uhri, niin yksi kaivaa siitä uhrin edestä kasaa ja toinen siirtää sitten sitä kasaa vielä kauemmas. Varsinainen kaivaja, seuraava kaivaja heittää tän niin kuin vielä kauemmas, koska loppujen lopuksi se reikä voi olla 3 metriä syvä. Sieltä löytyy. Kun Jarkko antaa vähän sille suusta suuhun hengitystä, niin se on, ei kun ensin kysytään, että hei. Voinko auttaa? Voinko auttaa, juuri näin. Osaa suu esille sen verran, voinko auttaa? No, miten meni meillä tämä? Tämä mulle mielestä meni hienosti. No, nyt te näette hyvin tuon rinteen muodon. Joo. Otetaan tässä ensimmäinen semmonen niin sanottu löysät pois. Ja sinne vaan. Niin, kahta pitää opetussessio. Tuossa saatte vähän kurvailla tässä ja ottaa tottumaan. Ensimmäinen mäki on taputeltu. Opetta. No, alussa jännitti ja edelleenkin jännittää ja vähän vähemmän kyllä, mutta ihan siistiähän tää on. Joo, tää on. Hyvä ajopaikka löydä aika. Hieno homma. Kyllä. Suosittelen. No, mä voin sanoa tähän väliin pienen spekuutuksen. Oho, siellä poski vähän auki. Mutta ei jää alakierroksilla, että mä haluan oikein mittaa. Että tossa kun droppasi vähän sen ja paino kaasua, niin se ei vastannut niin nopeasti kuin vapaari. Mutta sitten kyllä kun vauhtia saa ja lähdetään nousemaan, niin se voima ei kyllä lopu kesken. No mä käyn nousemaan tuon mäen tällä turpalla. Yeah. Joo, huomenna voi olla ihan hyvät kelit.
Uusi päivä, uudet kujeet. Katoppa tonne. Nyt näkyy vähän paremmin jo. Joo, nyt näkyy vähän paremmin. Joo, eilinen päivä jäi vähän lyhkäiseksi, kun oli niin huono keli. Siellä ei nähnyt mitään sillä vuorilla. Ja sitten katsottiin vähän ennustetta, että tänään voisi olla vähän parempi. On täällä semmonen, mitähän täällä on tullut, 10-15 senttiä täällä Björklinenissäkin. Oi voi. Oi voi. Näyttää kyllä kurjalta. Tässä oli eilen vielä rapaa. Niin, tässä oli eilen vielä rapaakko. Ai että, kato tuolta. Ai että. Ja Lapin portti näkyy. Kello on jo vielä edes 8, lähdetään hyvissä ajoin liikenteeseen. Siellä on meidän kikoottimet. Ruukka tulee tähän näin, lähdetään tunturiin ja laitetaan lisää videomatskuun päästä ylemmäs. Right. Laitetaan retteri käyntiin. Laitetaan retteri käyntiin. Siellä on vaan käyty vähän piirtää haimarkkeja ja täällä meillä on Sivurinnen ajo harjoitepaikka ollut. Siellä ollaan koko porukalle opetettu Sivurinnen ajoa. Mukavaa. Minkälaisia mietteitä tästä päivästä? No paljon parempi näkyvyys, niin päästään vähän ajamaankin. Joo, ja isolle mäellekin päästiin. Joo, isolle mäelle ja lunta on tullut ja oikein hyvä fiilis. Kyllä tässä on niinku huhtikuun ajoille ihan parhaita mahdollisia kyllä kelejä meillä tarjolla. Ainut vaan, että kun näkis vähän enemmän. Niin. Keli muuttuu aika nopeasti. No nyt se menee taas pilveen niin kuin näkee. Niin, välillä paistaa ja välillä ei oikein enää muotoja. Me tuossa Veikan kanssa vähän kokeiltiin, että miten se elevaattori toimii. Niin Veikalla lähti ensin perään alta ja päädyi tähän ja Veikka kävi näyttämässä vielä uudestaan, että miten se samalla lailla tapahtuu. Näytähän miten se pizza tulee sieltä PRP-uunista pihalle. Täältä se tulee. Siinä se on. Hän on valmis. Hän on valmis. Ei muuta kuin ääntä. Tultiin tuolta Lektalta alas tuossa äsken ja Riksgränsenin puolelle, niin täällähän paistaa aurinko. Saavuttiin Riksgränsenille. Käydään tuossa hotellissa syömässä ja lähdetään sitten katsomaan vähän ajopaikkoja, jos täällä Riksulla löytyisi vähän paremmin entä tuolla Björklidenissä. Missä me ollaan? Me ollaan Riksgränsenin pohjoispuolella tässä ihan Norjan rajat. Tultiin kattelemaan maisemia. Täälläkin on ihan hienoa. Lunta ei ole niin paljon kuin mitä siellä ylhäällä aikaisemmin oli. Maisemakierroksella. Maisemakierroksella lähdetään takaisin päin ja varmaan vielä löydetään sieltä hyvää ajettavaa. Seuraava uskoisin. Täällä tää tankki pitää saada tyhjäksi ja ne ei voi mennä mökille. Hän teki toi Superman.
tekeekö uuden? No tekee. Noin. Se oli hyvä suoritus. Ja vieläkö tullut? Hyvä keli. 5 minuutissa vai? Täällä me ollaan melkoisessa huoneessa. Siellä näkyy porukka alhaalla. Älkää ole tältä päivältä kyllä tässä. Eikä kyllä jaksaskaan enää ja tankki alkaa olla tyhjä. Toinen ajopäivä ekan ryhmän kanssa takana. Tänään tuli, paljonkaan meille tuli kilsoja? 115. 100. 115 suurin piirtein. Jep. Katsotaan bensat laitteisiin, mitä on huomioon haluaa valmiina. Ei riittänyt tankillinen boondockeri tänään. Käytiin joka paikassa. Noniin, ollaan saatu päivän ajot purkkiin ja ensimmäinen asiakasryhmä aika lailla valmis. Käydään hakemassa Henrin kanssa tuosta Abiskosta bensaa vielä noihin meidän omiin kelkkoihin. Tänään oli toinen täysajopäivä ensimmäiselle ryhmälle. Porukka lähtee huomenna aamulla kotiin ja muutama vielä käypi aamukelkkailut siinä. Otetaan varmaan aamun 8:00 jonnekin 10-11. Käydään tuossa kattelemassa, jos sää sallii. Katsotaan sitä sitten huomenna aamulla. Sitten tää ryhmä on paketissa ja kakkosryhmä tulee sitten illalla majoittumaan ja sama meininki jatkuu. Pikakelaus nyt tonne Abiskoon. Pikakelausta ei tullut Abiskoon, koska unohdimme kuvata. Joo, eikä siellä. Abiskosta ostettiin lavaa batteria, ei kun retullia, niin pärjää. Joo, ja Abiskosta ostettiin myös 120 litraa polttoainetta, niin sillä pärjää 2 miestä pari päivää. Eikä siinä, huomiseen. Lähdetään saunoja syömään. Yes. Sunnuntai aamu. Tultiin vielä ensimmäisen ajoporukan kanssa vähän kikkailemaan. 2 jäi vielä ajelee, muut lähti jo kotiin. Se oli hyvä! Mä tuossa ajattelin, että turbosrenderiä ei saa pystyjumiin, mutta siellä se nyt on. Sinne se on kaivannut itsensä. No niin, 1/23. Eli ensimmäinen riksureissu paketoitu. Aamupäivä kelkkailu takana. Ryhmät lähtenyt kaikki kotiin ja lähdetään uuden ryhmän kanssa huomenna kelkkaille. Tänään aloitetaan briefillä. Ja ensi talven reissut on myynnissä nyt osoitteessa www.stellapalaris.fi. Tuossa näkyy se linkki. Sieltä klikatkaa, jos teitä kiinnostaa lähteä tällaiselle vuoristomatkalle meidän kanssa ensi talven 2024. Kiitti kaikille. Kiitoksia vielä minunkin puolesta kaikille ensimmäisellä reissulla mukana olleille. Ja kaikille, jotka jaksoi katsoa tämän videon tänne asti. Niin, kaikille myös, jotka jaksoi katsoa tämän videon tänne asti. Ensi kertaa. Moro. Moro. Jos renderiä ei saa pystyjumiin, mutta siellä se nyt on. Sinne se on kaivannut itsensä.